Terve taas altistus V-login muodossa. Nyt laitan vähän erilaista kuvaamaan täällä tämmöisten apinoiden kanssa pihalla. Ja no, olo ei ole hyvä, mutta paljon parempi kuin eilen, jos voi sanoa parempi. Ainakin rauhallisempi. Meillä on semmonen ollut, että nyt tästä joutuu vähän leikkaa pätkän pois, vaan ihmisiä kävelee tässä lähellä. Tai ehkä mä en leikkaa, ehkä just noi kuulukin ollut mukana. Nukkunut tosi pitkään, mä menin varmaan joskus 9 illalla nukkumaan ja joudun ottamaan rauhoittavaa lääkettä, mitä mä en oo siis ottanut. Syönyt varmaan, no en oo pitkiin aikoihin. Kävin vaan niin kierroksella niin kuin paniikki päällä jatkuvasti, niin kuin eilisessä videossakin näkyi. Onneksi sitä ei nyt oo, ja mitään lupauksia en tälle päivälle muuta tehnyt, kun että heräisin, menisin mun vaimon kanssa kävelyllä, niin kuin oltiin justiinsa, ja se teki tosi hyvää. Edes hetken sain jotenkin olla ilman ruminaatiota. Ja nyt mä oon sitten näiden tyttöjen kanssa tässä pihalla ja muuta mä en tälle päivälle edes oo suunnitellutkaan. Että muuten tulee niin helposti noista mun altistusseteistä niin kuin semmoista, että mä vaan altistan ja niin kuin väännän hikiotassa. Ja sit tulee niin kuin semmonen oma, välillä jopa altistuksista tulee oma semmonen, voi sanoa melkein kompulsiomainen semmonen, että just hampaat irvistään, niin tänään yritän ottaa vähän iisimmin ja huomiselle mulla olisi itse asiassa muutamakin tavoite ja yksi niistä on mennä kokeilemaan, miltä tuntuu olla töissä, mikä jänskättää tosi paljon. Mutta siinäkin ei vaan se töihin meno, vaan se toinen altistus on se, että mä yrittäisin siellä töissä olla avoin ja kertoo, että mä vähän niin kuin jos olisit toipunut tai oot toipumassa polviviasta, niin tai oot kaatunut tai ollut kuumeisena tai koronassa, ihan mikä tahansa, väsynyt. Ja ei ihan oma itteensä, että mä olisin sitä avoimesti. Noin 2 on mun tavoitteet ja 3 olisi soittaa jollekin ystävälle ja jutella. Hyvin simppelit altistukset ja se. Ainoa se, että tää outouden tunne aina lyö päälle. Nyt esimerkiksi kun mä kävin ulkona mun vaimon kanssa kävelyllä, pääsin siitä vähän aikaa irti siitä skannaamisesta, ruminaatiosta ja outouden tuntemuksesta. Niin sit kun saa pääsee edes vähän aikaa siitä irti, niin sit alkaa hirveästi miettiä, että no niin, nyt mä tuun kotiin takaisin, nyt se varmaan tulee uudestaan. Ja tossa se altistus siihen, että se outous saa tulla, se ei mua hajoita millään tavalla. Mutta joo, kai se on sitä, että mä pelkään sitä paniikkia ja mitä se rajoittaa mun olemista ja minuus jotenkin häviää siinä. Ja se on tosi pelottava, että sitä. Siihen toivon kyllä itse, että saisin työkaluja enemmän. Mä pääsisin harjoittelemaan sitä, mutta myös välipäivät siinä, että ei yritä liikaakaan, niin on ihan jees. Ja se on tänään semmoinen päivä. Huomenna sitten varmaan vähän hikisempi ja jaan sitten fiiliksiä siitä. Mutta tsemppiä teille kaikille ja terkkuja täältä metikköpätkästä minulta ja näiltä 2.